No, morjesta. Sitten aloitellaan tätä vähän isompaa vauhtiveneen projektia. Tää on oikeastaan ihan valtava, jos niinku projektin laajuudesta puhutaan. Ja tässä videossa tosiaan tehdään semmoista asiaa, mikä on ihan niinku järjettömän kamalaa. Tottakaa kahvikuppi käteen ja nauttikaa siellä kotiolossanne, kun saatte vaan katsoa, kun toiset joutuu tämmöistä tekemään. Elikkä lasikuidun hiontaa. Se on tosiaan semmonen juttu, että kaikki, ketä sitä joskus tehnyt, niin ei varmasti yksikään sano, että se on mukava puuhaa. Se on siis ihan niinku monestakin syystä ihan järkyttävää hommaa. Ensinnäkin se olisi ihan järjettömän kutiavaa. Ihan sama, millaiset vehkeet sulla on päällä. Niin joo, joillekin saa semmosia hienoja hiontapukuja oikein, mitkä se ihan tiiviisti. Mutta eihän tän kokoisen läskipäällä simmosta oo. Ei vaan löydy maailmasta simmosta. Niin joutuu vähän niinku joku huppari päällä sitä tekemään, ja ihan sama mikä työkalu sulla on, jos siinä on imuri kiinni, ei auta. Sitä pölyä on ihan joka puolella. Ja sit kun mä sanon ihan joka puolella, niin sitä on ihan oikeesti. Se ei ole pelkästään sun niskassa, vaan koko halli ja kaikki paikat on täynnä sitä. Ja monesti tosiaan lasikuitupölystä tulee vielä, siitä tulee niin hienoa semmoista pulveria, että se ei niinku imurillakaan lähde mihinkään. Sitten kun se jonkin pinnalle pääsee, vaikka sitä imuroista, niin se ei lähde, että sulla on niinku imurissa joku harja, millä sä oot vähän niinku mekaisesti liikuteltu sitä ensin ilmaan ja sitten imurin kanssa pestyä. Se on tosi kauheat tavaraa. Ja sen lisäksi tietysti myös hengitettynä myrkyllistä. Eli täytyy olla kaikennäköiset suojaimet päällä, kun sen kanssa hioo. Mutta useita satoja tunteja, kun on käyttänyt tuohon leneiden hiomiseen joskus aikaa, niin on kuitenkin kehittynyt semmoinen jonkunnäköinen mielikuva, että millainen työkalu on hyväkin millaiseen kohteeseen. Koska oikeasti työkalukin on merkitystä. Ja jos lähtee väärällä työkalulla väärää kohdetta hiomaan, niin ensinnäkin se on äärettömän hidasta ja se pöllyttää myös huomattavasti enemmän. Ja mä koitan vähän antaa vinkkejä, että mitkä työkalut ja mitkä laikat olisi hyvin millaisenkin kohteeseen. Ja tosiaan hiottavaa tästä vehkeestä löytyy. Tällä videolla olisi tarkoitus täältä nyt hiota kaikki reijät, mitä tästä veneestä löytyy. Hiotan ne tähän kuntoon, että niihin voi sitten seuraavalla videolla mennä laminoimaan lasikuiturättiä, eikä saada reijät tästä umpeen. Ja kuten joku ketä näitä videoita seurannut, niin viime vuonna kun tätä projektia aloitettiin, niin peräpeilihän mä tästä paikkasin jo. Ja tässä peräpeilissä oli montakin mahtoi olla, niitä oli yli 70 reikää. Kuten tästä nyt tosiaan näkyy, se oli siis ihan järjetön määrä, ja mitä enemmän hiosaan jotain maalia pois, niin aina sieltä tuli joku huonosti paikattu reikä alta, ja loppujen lopuksi niitä reikiä, mitä piti paikata, niin niitä oli siis niin paljon, että en ole missään venessä ikinä nähnyt. No, kyseessä on tietty smuggler-vene, mikä on kuuluisa siitä, että näiden kanssa on joskus tehty kaikennäköistä salakuljetusta ympäri maailmaa, niin voihan tietty olla, että täällä on tulli vähän ollut takan konekiväärin kanssa ampunut tuohon peräpeiliin ja siitä noin reijät on syntynyt. Ja nyt täällä kun hullu niitä sit rymättölässä paikkailee. Tosiaan peräpeili on jo paikattu, paitsi täällä ylänurkissa on molemmissa päissä vielä muutamat reijät. Mutta tämän peräpeilin lisäksi sitten täällä on ihan järjetön määrä muutakin. Ruvetaan purkamaan vähän kilkkeitä täältä kannesta irti ja rettimään, että kuinka monta reikää me täältä kannesta löydetään, mitä täytyy paikata. Ja sitten tosiaan hiotaan ne reijät, eli se täytyy hiota vähintään 15 senttiä sit reijästä molempiin suuntiin, jotta sen pääsee nätisti sitten laminoimaan lasikuiturättiä yli. Ja jos on iso reikä ja varsinkin jos reikä on vedenpinnan alapuolella, niin sitten se tarvitsisi myös niinku lammata molemmilta puolilta kiinni. Mutta tämmöiset ihan pikkureijät, mitkä on vedenpinnan yläpuolella, varsinkin jos semmoisia on kannessa, niin ehdottomasti riittää ihan vaan, että laminoi sen toiselta puolelta umpeen ja toiselta puolelta sitten vaan kittaa ja tasoittaa sen, jos on tarvis. Koska siihen ei mitään niinku rakenteellista voimia tarvita, vaan ihan vaan niinku vedenpitävyys, että saadaan siihen nätti pinta, kun tähän joskus tulee joku maali tai teippi päälle. Mutta ennen kuin täällä senttimetriäkään hiotaan, niin kaikki tämmöiset tavarat täältä pois. Elikkä tuo jomahan nyt kasaan, sinne kaikki muovit ja tulpat ja kilkkeet kiinni, että saadaan koppa päälle ja otettu se pois täältä hionta-alueelta. Koska tosiaan sitä pölyä tulee ihan joka paikkaan. Sen lisäksi viime videolla mä tänne asensin jo tommoset pressut, että mä saan rajattua tämän niinku hiottavan alueen vähän pienemmäksi. Mutta siellä on nyt paljon vielä tommosia reikiä joka puolella ja myös tuolla alla. Mä astin tommoista vähän niinku, mitä se on, hienompaa suoimaa nyt, missä on niinku maalariteippi valmiina siellä toisessa päässä. Sitä on nyt joku varmaan 40 metriä. Mä käyn sillä nyt vielä noin kaikki pikkureijät tuolta läpi, että on saa niinku vielä tiiviimmäksi. Sitten mä veikkaan, että se kyllä riittää, että se pöly pääsi menemään tonne niinku toiselle puolelle. On siinä kuitenkin imuri aina myös vieressä, mutta aina sitä vaan pääsee tänne ilman leijumaan, niin mielellään, että se pysyisi tällä puolella eikä menisi tonne. Niin ja sen lisäksi, että nyt tarvitaan lisää valoa. Ihan vaan niinku, no kyllä tässä jollain tavalla joku otsalampu päässä pystyisi touhuumaan, mutta jos tänään menee ottaa videoita vielä kuvatakin, niin tarvitaan kyllä valoa lisää. Nyt kun tää on pressutettu ja nurkkaus, täältä puuttuu katostakin vielä noita polttimoita. Niitä tilasi on lisää, mutta ei ole vielä nyt tullut, mutta sit mä olin tänne tommosen 10-metrisen ledinauhan, niin katsotaan saada se tonne ilmastointiputkeen kiinni. Mä en tiedä, mä vittis tuon millä ruuvilla mitään kiinnittää, että se tarvitsisi joku nippu sinne viritys kehittää, että se roikkuu sitten tuossa, mutta katsotaan millainen sit saadaan. Tonne tosiaan semmonen 10 metrin nauhaa, jos sen saisi niinku 5 tonne osoittamaan niin, että se osoittaa tonne veneen sisälle sekä tonne kylkeen, niin se olisi varmasti hyvä. Sitten noihin polttimot ja vielä käteen tai tonne joku kolmijalka tripodin ledivalo, niin sit näkee varmasti ja videollakin näkyy ottaa muuta kuin mustaa pimeyttä.
Mut hei, heittäkäs tässä vaiheessa videota nyt arvauksia, että montako reikää löydetään, mitä täytyy paikata. Tosiaan ihan kaikkia ei lähdetä paikkaamaan, koska no mä näytän. Esimerkiksi nämä sivut ja toi laipio tullaan tosta poistamaan, niin niiden reikiä mä nyt en laske. Mutta kaikki nämä reijät, kylkireijät, kaikki mitä täällä kannessa on, tuolla on kilkkeitä ja reikiä, kaikki tämmöset. Ne mä tuun nyt etsimään, laskemaan ja hiomaan. Ja ne täytyy sitten lammata seuraavalla videolla umpeen. Heti ja kommentteja arvatkaa, montaks reikää tästä löytyy. Äkkiseltä veikkaan, että 100 ei tuu riittämään. Aikamoinen savottaisi edes. Tämmönenkin vois kuvitella, että ihan pikkuhomma, että muutama reikä paikataan, mutta sit kun nyt tosiaan on 100 kappaletta, niin se ei ole enää muutama reikä. On siinä hiomista ja lammaamista. Varsinkin jos jotkut lammaavaa vielä niinku molemmilta puolilta, mutta joka tapauksessa ainakin niinku täältä ulkopuolelta ne täytyy lammata, kitata, hiota, tasoittaa. Ihan järjetön homma. Niin, ja tän häkkyrän alta tulee myös 4 reikää. Mä en tiedä, mikä ihmeen viritystä antaa siis niin järkyttävän näköinen. Tuo puukalikka tuossa välissä oli mulla tuossa ihan pressua varten. Mut siis tää on niinku jostain rosterihuonekaluputkista hitsattu tommoista 2 kolmioa tohon keulaan ja pultattu siihen. Ne tosiaan oli tässä silloin, kun tää vene haettiin. Ja en tiedä mitä varten. Jos se olisi niinku keula kaiteeksi mietitty, se on ensinnäkin ihan väärässä kohtaa ja ihan järkyttävän näköinen. Mä en vaan ymmärrä, mitä siinä on haettu. Mut se potkastaa siitä menemään ja paikataan myös noi reijät, mitkä sieltä jää tonne kanteen. No niin, nyt me saatiin Armin kanssa tänne lisävalo aikaiseksi. Eiks tullut aika hyvä? Joo. Me pistettiin tonne nyt tommonen 10-metrinen ledinauho tonne kanavan kiinni nippusetetten kanssa. Ja kattokaa, kun pistää virrat päälle. Kyllä muuten näkee. Ja se on nyt näppärästi vielä tuolle viistossa. Se valaisee hyvin tänne veneen kylkeen sekä myös vähän tonne sisälle. Tänne nyt vielä kun ostaa polttimot kattoon, niin näkee oikeesti aika tosi hyvin. Olisi kyllä melkein parempi, jos olisi vielä toinen ihan tän veneen päällä, mutta se on hankala pistää, kun nuo lamput on tossa, niin tää saa nyt kelvata. Eikä se edes näyttäisi välkkyvän kameraan, mikä on kans hyvä. Siinä oli muistaakseni, se on tosiaan 10 metrinen nauha ja siinä oli joko 1000 tai 1500 lumenee joka metrillä. Se valasi oikeesti aika hyvin. En tiedä välittyykö se kameraan miten hyvin, mutta tosi pimeä nurkkaa ilman ja sit kun pistää päälle, niin aika hyvä. Noin, ja siihen tuli tommonen vähän kevyempi pressuhomma ja tästä pääsen nyt kulkemaan. Se on ihan välttävä. Mä luulen, että se, no toi siinä on maalainen teippi reuna, niin se nyt oli niin olematon, että se ei missään pysy, mutta siihen kun pisti vähän apinateippiä päälle, niin nyt sen pitäisikö siinä pysyä. Ja sitten tänne tosiaan jää tonne, nyt vilkkuu joku valo. On se toi. Sen kanssa tuli ongelmia. Kyllä, sen kanssa tuli ongelmia. Voi. Noin. Niin, tonne ylös jäänyt tommonen, niin siinä kohtaa kun jotain oikeesti kunnolla täältä alkaa hiomaan, niin se aivan varmasti se pöly menee tonne tuolta ylisit ja myös tuolta pressun ali tonne toisella puolella. Mutta tässä kohtaa, kun mä oon ihan vain näitä reikiä täältä, niin nämä on sen verran pieniä kohteita, että tähän saa kyllä imurin viereen niin, ettei koko paikkaa pölys. Mutta siinä kohtaa, kun aletaan isoja tasoja sit hinkkaamaan tuolta mataksi tai ruveta oikeasti jotain niinku materiaalia oikein hieman pois jostain, niin sitten on pakko pistää myös kevyempää pressua tonne päälle vielä, että saa ihan kaikki pienetkin reijät tuolta umpeen. Mut joo, kyllä tää työmaan määrä kattoo näitä reikiä, niin ei oikein miltä sitä selvii. Mutta ei kai se auta, kun lähtee vaan touhumaan ja katsomaan sitten, mitä siitä tulee. Mut joo, lähdetään hiomaan ja lasketaan kuinka monta reikiä on. Monta niitä on, mutta katsotaan ekaan noita hiontavälineitä, että mikä on oikeasti hyvä kone ja hyvä laikkaa tähän hiontaan. Tai no, hyvästä koneesta ei voi missään nimessä puhua, kun puhutaan näistä mun välineistä. Mulla on kaikki työkalut ihan tämmöistä niinku varttikuraa, on Biltemaa, Glaasussoni, en tiedä mikä ei kuulu Glaasussoni tappoi itse, se on sit tuli Biltema sen tilalla. Skilli, no tää on Devalti, mutta tääkään ei toimi. No mulla on itse asiassa Makitan laikkakonen kanssa, mutta se on ne veljen lainas. Mut tosiaan ei oo hyviä välineitä. Esimerkiksi epäkesko on semmonen. No käydään yksi kerralla läpi. Jos mietitään, että mitä työkalua mä hionassa käytän kaikista eniten itse, niin kyllähän se on toi rälläkkä, eli kulmahiomakone. Ja siihen ihan tämmönen perinteinen virsikirjalaikka. Tää on ihan niinku kaikessa hionassa tuolla veneessä ihan niinku superhyvä. Tän kanssa pystyy tekemään kohtuu nätti jälkeen, ei tietenkään saa mitään niinku tasasta pintaa. Mutta tän kanssa on hienosti hiottu tavaraa pois, saa otettu niinku materiaalivahvuuttakin pois jos tarvii, ja sitten jättää semmosen aika nätin niinku karkean pinnan, mihin on mukava lähteä sit laminoimaan. Mutta tässä on semmonen huono homma, että pölyttää sitä pölyä ihan niin joka puolelle. Ei ton kulmahiomakoneen kanssa kun lähtee vetämään, se pyörii niin kovin, pitäisi tietysti kohdata ääntäkin, mutta sen lisäksi se pyörii niin kovin, että se tekee kauhean semmosen pöllytyksen. Se on ihan sama, vaikka sulla olisi joku 2 imuria siinä kohteessa kiinni. Ton kanssa kun lähtee hiomaan, sitä pölyä on aivan joka puolella. Ja toi tosiaan niinku heittää sen oikein tänne niinku ilmaan. Ja siihen mä en oo keksinyt mitään ratkaisua. No mä joskus koitin ostaa semmoista niinku kehikkoa tuohon, mihin se suoraan imurin kiinni.
niin joillain laikoilla se toimisi ja jossain kohteessa se toimisi, mutta ei sekään niin auttanut tarpeeksi. Et joka tapauksessa se vaan puski sitä pölyä aina tänne ilmaan. Ja toi on semmonen aika sottainen työkalu, mutta äärimmäisen tehokas. Ja tänne on varmasti tiedostanut moni munkin, ketä veneiden kanssa touhuu, että toi on oikeasti tehokas. Mutta siihen vielä yksi vinkki, millä sitä saa vielä paljon tehokkaammin. Niin se on tämä. Eli tämmönen kova laikka. Mä en nyt muista, että taisi olla... Tää oli Mirkan, olisiko ollut Wolfram-laikka nimellä. Näitä oli 3 eri karkeudella, eli tää on tämmönen ihan niinku kivikova. Tämmönen messinkisen värinen. En tiedä, Wolfram, mitä se mahtaa tarkoittaa tässä kohtaa. Mutta siis tää on ihan äärimmäisen tehokas. Tää puree siis niin hyvin tuohon lasikuituun, ettei mitään rajaa. Siis tämmönen perus virsikirjalaikka puree kyllä hyvin, mutta tääkin kuluu jossakin kohtaa. Kyllähän tää lasikuitu aika kauan kestää, mutta kyllä vaan joutuu vaihtamaan paljon, jos tää lasikuitu lähtee paljon hiomaan. Mutta tämä ei kulu. No kyllä tääkin jossain kohtaa kuluu, mutta siis ei tarvi vaihtaa niinku kesken hionnan. Ja ihan siis järjettömän tehokas. Täällä on isot hampaat, ja tää puree tuonne lasikuitu ihan niinku kirves. Eli tämän kanssa jos täytyy oikeasti niinku materiaalia poistaa. Jos mietitään tehdä vaikka veneeseen peräpäin remonttia ja täytyy tuolta sisäpuolelta poistaa niinku koko lasikuitukerros ja niinku kauttaaltaan, niin tämän kanssa. Sen kun lähtee pyörittämään ja menemään, niin tää ottaa ihan oikeasti sitä materiaalia sieltä pois. Ja mikä tässä on parasta? No se, että jättää sitten ihan niinku todella karkean pinnan vielä taakseen. Eli silloin kun lähdetään laminoimaan johonkin lasikuiturettia päälle, vanhan jo kovettuneen laminaatin päälle, niin sehän täytyy saada mahdollisimman karkeaksi, jotta se polyesterikerros tarttuu siihen niinku vanhaan pintaan. Ja tehdään todella karkean kerroksen, mikä niinku parantaa sitä tartuttavuutta ihan järjettömästi. Ja sitten saa mun mielestä semmonen hyvä asia, että kun se lasikuitupölykin, mitä teette taakseen, kun toi virsikirjalaikkaa, se tekee sitten semmoista hienoa pölyä, niin kuin mä sanoisinkin, että se vähän niinku jää ja tarttuu oikein pintoihin, mutta tää tekee sitten niinku semmoista niinku silppua jo, että se on ihan niin hienoa se pöly, niin tää on mun mielestä paljon niinku helpompi imuroida pinnoilta sitten jälkeenpäin pois. Eli jos on tämmönen joku ihan niinku pikkukohde, mistä täytyy vähän vaan tasoittaa, että täytyy hiukan saada toi yksi kumpu pois, ja sitten toi virsikirjalaikka on parempi. Mutta jos täytyy täältä lähteä ottamaan niinku paksua, monen maalin paksusta kerrosta pois ja niinku materiaalivahvuutta pois, niin siihen ehdottomasti tämä. Tää on niinku moninkertaisesti tehokkaampi, sekä pitkäikäinen. Tää oli kyllä kallis, mä en muista, että maksoi monta kymppiä tää laikkaa, mutta on maksanut itse takaisin ihan niinku ensimmäisessä hiontakerrassa. Ja ainut ihan niinku valtava suuri negatiivinen puoli, mikä tän laikan kanssa on, niin on se, että mä löysin tän laikan vasta niinku muutama vuosi sitten. Eli ihan silloin, kun tätä Smuggler-projektia aloitettiin. Eikä mitään, sitä tuli yli 10 vuotta tehty veneremontteja ilman, että mä tiesin, että tämmöistä on olemassa. En tiedä, vaikka olisikin uusi keksintä, mutta eipä koskaan mulle kukaan kertonut, että tommonen on olemassa. Niin te voitte nyt itse ottaa tästä sit opiksi ja ostaa tommosen teidän projekteihin. On meidän ihan oikeasti rahansa arvoinen kompe. Eikä ole maksettu mainos edes, vaikka sais olla. Eli kulmahiomakone on vehje, mitä mä käytän kaikista eniten. Ja sitten ehkä niinku toisiksi käyttö on tietysti ihan perinteinen epäkeskohiomakone. Ja epäkeskohiomakoneeseen nyt kaikki tietää, millaisia erilaisia laikkoja siihen löytyy. On hienoa laikkaa, on karkeita laikkaa ja sitten on näitä... No tää ei oo semmonen, mut mikä se nyt on se... Mirkalta löytyy semmonen niinku ihan pelkkä verkko, mikä ei niinku mene tukkoon millään. Varsinkaan siinä kohtaa, jos siinä epäkeskossa on imuri kiinni. Tämähän on semmonen, että aika äkkiä tukki itsensä, sitä välin koputella, että se jatkaa hiomista hyvin. Mutta semmonen verkkolaikka on hyvä siinä, että se, no sekin kuluu aika nopeasti niinku tylsäksi, mutta se niinku ei tukkenut tosta pölystä. Jos jotain hienoa pölyhio paljon, niin se on äärimmäisen hyvä. Se on vähän saman näköinen kuin toi. Mä en muista mikä sen verkkolaikka, joku Abraham. Joku tämmönen se laikka oli, joku fiksumpi varmasti tietää. Mä en oo itse asiassa, no kyllä mulla joskus niitä laikkoja oli, mutta en oo niitä ostanut. Et mä oon mennyt ihan noilla perinteisillä. Ja tosiaan epäkesko on äärimmäisen hyvä siinä kohtaa, jos täytyy saada niinku joku pintahiotto ihan vaan mataksi. Eli ei halua, kun tuo kulmahiomakoneen kanssa, kun vetää ihan sama mikä laikka sulla on, niin se, että semmosia niinku kuoppia. Eikä sit pinnasta tulee ihan niinku järjettömän kamala. Niin epäkeskolla on tehty aika paljon niinku nätimpää. Jos täytyy joku ihan vaikka maalipinta jo ihan vaan mataksi seuraavaa maalausta tai tämmöstä varten, niin se on hyvä siihen. Eli esimerkiksi tämmöisessä kohtaa, kun täällä on ihan vaan niinku kiiltävää hartsipintaa tuolla alla ja tässä on mattaa, niin ottaa epäkeskon käteen ja vähän pyöräyttää tosta tasaisesti tohon, se vetää nätisti mataksi tuon ilman, että siihen tulee mitään kuoppaa. Ja siihen olisi mukava lähteä laminoimaan uutta rättiä päälle. Ja epäkeskon koneesta sen verran, että nämä halvimmat oikeasti semmoiset, että nämä saa heittää seinään niin kovin, että näistä ei mitään muuta kuin palasi jäljellä. Eli jos epäkeskon hiomakoneen kanssa paljon tekee töitä, niin sen tarvitsisi olla sitten kunnollinen. Tarttis, se on vähän sama homma kaikkien työkalujen kanssa. Niiden tarvitsisi olla kunnollisia, mutta ei vaan varat riitä ihan kaikkeen. Sitten on näitä niinku varttikuratyökaluja paljon, minkä kanssa vaan väkisin touhu menemään. Ja seuraava on sitten tämmönen feini. Piltiman feini, eli tämmönen monitoimityökalu, mihin saa sahapään, tai sitten tähän saa semmosen pienen kolmiohiontapään. En tiedä, onko se hiontapää missään kohtaa oikeasti hyvää, mutta kyllä mä oon nähnyt sitä jotkut maalarit esimerkiksi käyttää. Et sen kanssa pääsee johonkin niinku
pieniin kulmiin hiomaan näppärästi. Se on semmoinen, että se tekee semmoista pientä tärinää, vaan sen kanssa voi päästä jotain tommosia pikkunurkkia hiomaan. Mutta mä oon enemmänkin käyttänyt niinku sahausominaisuutta tämän työkalun kanssa. Mutta otin tän tähän mukaan jo sen takia, että kun mulla tämmönen on ja tähän on niinku mahdollista saada myös se hiontaominaisuus. Kommentoiko alle, jos te ootte keksinyt sille hiontalaikaillekin jonkun niinku hyvän paikan, missä sitä veneremonteissa käyttää. Mutta sit mun ihan ehdoton oma lemppari, vaikka kulmahiomakonetta eniten tulee käytettyäkin, niin tää on mun lemppari. Elikkä tämmönen nauhahiomakone. Nauhaviila, millä nimeltä mahtaa mennä. Tää on siis niinku veneremontteja kun tekee, niin tää on ihan niinku melkein voisi sanoa pakollinen työkalu. Siis tää on niinku niin monikäyttöinen. Just esimerkiksi nyt kun luetaan näitä pieniä reikiä hiomaan mataaksi, niin tää on siinä ihan kaikista paras. Eikä tän kanssa pääsee tekemään tommosen pienen ympyrän tohon reiän ympärille ihan tosta vaan. Tää on järjettömän tehokas. Eli tällä pystyy niinku pienestä kohteesta ottamaan sitä materiaalivahvuuttakin paljon pois tosi nopeasti. Eli just kun näitä reikiä aletaan hiomaan. Tää on tosi hyvä siinä. Ja sen lisäksi kun tää on tämmönen niinku puikon mallinen, niin aina jos sä oot laminoinut johonkin jotain, tän kanssa tehty niinku nurkkiin semmosen ihan järjettömän hienon viisteen. Jossa vaikka, mä näytän tuolta sisältä. Elikkä tuolla esimerkiksi tonne kun on, no nyt se tarkenna, noin, kun tonne on tehty kitin kanssa tommonen niinku hieno tonne, että siitä on mukava lähteä laminoimaan yli, niin sen jälkeen vielä kun sinne on kitattu, niin tän kanssa pyörättää kerran siitä niinku pitkittäis suunnassa hiosin, niin ihan järjettömän ja semmosen niinku viisteen. Sitten on ihan niinku superkiva pistää rättiä yli. Ja samaten kaikki tämmöiset paikat. Eihän tonne mitenkään niinku fiksusti pääse millään muulla hiomakoneella. Tän kanssa pääsee. Ja tulee nättiin jälkeen. Tää on siis niinku ihan ehdoton mun lemppari. Ja se mikä tässä saa ehkä jopa parasta, niin on se tosiaan se monikäyttöisyys. Mutta se, että kun tohon pistää imurin kiinni, niin tää ei pöllytä yhtään. Eli tuo imurin paikka on tässä semmoisessa, että se ei mene niinku just tuolta mistä se hio. Tuohon kun teippaa imurin kiinni ja lähtee tän kanssa menemään, niin ei oo ilmas yhtään pölyä. Sen takia tää on ehkä mun lemppari. Mutta täytyy mainita myös se, että esimerkiksi tässä rupeaa nyt olemaan laakerit loppuun. Eli nuo rullat, mitkä tuolla päissä on, kun niihin on lasikuitupölyä mennyt, ne pitää kauheat krohinaa ja rupeaa olemaan vähän niinku väljät. Ja sen takia toi nauha ei siinä kestä kovinkaan kauan enää. Ja silloin kun mä ton itse asiassa ostin, niin mä menin heittää sen jo pois. Koska ne Bilteman omat nauhat, ne ei kestä yhtään mitään. Ja Bilteman omat nauhat, mä ostin niitä monta pakettia silloin, kun ne meni koko ajan poikki. Mä ajattelin, että niissä on joku valmistusvirhe. Koitin eri päin niitä ihan samaa. Lasikuitu, kun sen kanssa lähti hiomaan, jos oli joku pienikin nokari jossain, se meni aina suoraan poikki. Mä ensin sen takia, että koko kone jo roskii, mutta sitten mä löysin ihan sattumalta, että Mirkalla oli ihan samankokoisia näitä. Sitten kun näitä ostin, niin sen jälkeen mennyt ne nauhat poikki. Ja siitä tuli jopa ihan niinku hyvä kone tähän käyttöön. Mutta se, mitä mä tästä nyt halusin vielä niinku parempaa tähän olisi se, että taisi leveämpi. Eli tämähän ei oo, kuin leveä tää on? 13 milliä. Eli tää on niinku ihan vähän yli sentin leveä vaan. Ja se on ihan järjettömän kapea. Mulla enemmänkin se saisi olla leveämpi. Vaikka jossakin kohtaa voi tulla niinku pieniä paikkoja, ettei mahdukaan isompaa. Mutta mä yleensä hion kuitenkin tämmöisiä tasopintoja, missä on kuin pieni kohde, mikä täytyy hiota. Se olisi huomattavasti parempi, jos tuo nauha olisi vähän leveämpi. Ja itse asiassa teille siitä kysymys, koska paineilmakäyttöiset löytyy paljonkin leveämpi, eli semmonen mihin menee se 30 mm nauha. Mä halusin semmoisen itselleni, mutta sähkökäyttöinen, koska mulla ei ole täällä paineilmaa. Ihan sama onko verkkovirta tai akkukäyttöinen. Mutta mä en löytänyt semmoista keneltäkään muuta kuin Makitalta. Eli pelkästään Makitalta löysin sen, mihin menee se 30 mm, ja se on siis 230 volttinen nauhoimakone, mutta se maksoi yli 300. Niin ei mulla ole semmoisen missä nimessä varaa sijoittaa. Niin löytyykin joltain muulta valmistajalta, että muut on vaan jäänyt niinku huomaamatta. Eli samanlainen kuin toi Biltema vehi on, mutta vaan että siihen menisi noin 30-milliset hiontanauhat. Siinä on järjettömän hyvä. Mut joo, siinä on kaikki hiontakoneet, mitä mä yleensä tätä veneremontissa käytän. Ja sitten tietty ihan perus käsihiekkapaperi, hanska kättä ja semmoisen kanssa kun hio tai niittaa semmoisen jonkin puukapulan kiinni, niin monesti tulee semmoistakin käytettyä. Mutta tossa on niinku ne koneet, mitä mä käytän. Ja nyt kun lähdetään näitä pikkureikiä täältä etsimään ja hioma auki, niin kyllä nauhahiomakonetta siinä vaan käytetään. Ja vaan sen takia, että se on näppärä eikä pöllytä niin paljon. Mut ei muuta kuin lähdetään hiomaan. Ihan kiva päästä tonne Smugglerin sisälle. En oo siellä taas varmaan vuoteen käynyt, niin mukava päästä touhumaan tätä venettä eteenpäin. Mut kyllä toi semmonen savotla tulee olemaan. Mahtaako mun riittäisi matikkapää laskemaan, kuin monta näitä reikiä täällä on. Tää on siis aivan järjetön määrä. Ja semmoisen sanon vielä, että tämmöisiä ihan niinku pieniä pultireikiä, mitä tätä löytyy, niin näitä mä en hio niin isolta alueelta, että siihen saa niinku lasikutu rätin päälle. Vaan nämä jo ihan vaan niinku vähän tästä ympäriltä. Ja sitten mä käytän tommoista porakoneen senkkiterää. Tämmönen. Eli tommoset pikkureijät, niitä on ihan turha lähteä lasikuitulapulla tässä kohtaa, kun on tosiaan kannessa. Ja jos taisi vedenpinnan alapuolella, niin sit mä halusin niihin ihan rätin, koska se kittipaikka on aina semmonen, että se voi lähteä irti siinä kohtaa, kun tää lähtee elämään. Mutta tämmöset aivan varmasti pysyy sillä, kun hivaset ostavan kelkuutin pois, selkeä pyörättää tän kanssa
porakoneella vähän siihen niinku semmoista U-mallia, sitten tekee hartsista itse semmoisen peanut butter kitin ja kittanen sillä umpeen. Aivan varmasti tulee pysyvä ja hyvä pikkupaikka tämmöisiin niinku kansirakenteisiin. Niin ja tietty ennen kuin lähdetään hiomaan, niin otetaan täältä kaikki metallikilkkeet irti, koska niiden alta tulee tietysti sit reikiä myös. Ja toi on myös yksi, mikä otetaan irti. Tähän ei tule enää dieselkonetta tällä kertaa. Ja vaikka ei tuliskaan, niin voisihan tätä nyt käyttää, mutta ei muutu tänne semmoista kiinteät tankkia ainakaan nyt tässä kohtaa, että jättäisin tän tänne paikalle. Otetaan pois ja lammataan toikin reikä umpeen. Onko se mutterit taustalla? On tietysti. Ja tuolla ne näkyykin. Onneksi on tommoset lyhyet mutterit, niin ei tarvitse tuossa järkyttävässä asennossa pyörittää, kun on muutama kierros, niin ne on irti. Noin, se tuli sieltä irti. Ja sitten olisi tämmönen nätti lipputangon pidike. Siellä lukee oikein Miami isolla. Se tarvitsisi saada pois. Se on 3 pultilla ja nyt oli vähän isompaa. Niin mä ajattelin, että nyt on mukavampi ottaa pois. Mutta pääsenkö mä jollain tavalla näyttämään? Näkyykö tosta? Ihan nätti aluspalakin siellä on pistetty, mutta siellä on 2 pulttia, niin niitten on kiertetty ihan täynnä, että maali tuolta alhaalta. Niin ei tuu mutteri minnekään, on pakko laikkakoneen kanssa leikata poikki. 1 pulteesta tuli ihan nätisti, sit kun otti löysät pois ja tuli mutteri ihan sormin pyörittämään pois, mutta niissä 2 pultissa on tosiaan tai maali töhnää sen verran, että ne ei tuu mihinkään, se jämppäsen kiinni. Otetaan laikkakoneen kanssa rikki ja mä veikkaan nyt samalla kun hermostus on, niin otetaan ne kaikki muutkin suoraan laikkakoneen kanssa vaan rikki. Mitä nyt pultteja on vammaa, kun ei ole kilkkeellä mitään tehdä. Jassikkaan ne kaikki menee, niin lyödään rikki vaan. Jaa niin, se laikkakone mun veljelle, toi devaltti ei toimi. No nämä pressukiinnikot onneksi näkee ihan vaan ruuveilla, niin nää saadaan pois aika pienellä työllä. Jes. No sitten täällä sisäpuolella on oikein näköinen kakkarauta ruuveilla. Näillä on jotain noita paneeleita kiinni. Tää tullaan tosiaan leikkaamaan jos täältä alhaalta sit niinku nätiksi niin, että se on tasainen joka paikasta, mutta nää on sen verran ylhäällä, että nää tulee jäämään, niin paikattavia reikiä tulee sieltäkin. 1 kakkarautaruuvi tuli, lopusta meni kannat, kun oli ruosteessa. Vaatii sen mirkelin. Sitten on dieselfueli, se on 3 ja nyt tarvitsisi sitten täältä ylhäältä pyörittää samalla kun pitää täältä alhaalta kiinni. Mahtaako mulla ihan riittää kädet? Taitaa just riittää. No ne lähti jopa ihan nätisti ne mutterit, mutta ei ollut mikään ammattiasentaja ollut. Siellä oli pienet mutterit ilman prikkoja tuolla alapuolella ja ne oli vähän niinku pureutunut tuonne lasikuituun. Ei tämmösen tankin korkki nimittäin niinku voimia tuu, että siinä mielessä prikka ei välttämättä ole pakoilla, mutta kyllä sitä mutterialla aina kannattaa pistää se kuitenkin. Muut on niin terävät reunat ja kun ne vetää kireelle, se vähän niinku rikkoo tuota lasikuidun rakennetta, niin pieni prikka kannattaa aina laittaa vähintään. On siellä vähän sikafleksi ollut, mutta vai onko ne jotain sikafleksin jäämiä niinku vanhasta korkista? Ei tää kyllä ainakaan niinku vesitiivis ole tällä toteutuksella ollut. Joo, kuten tästä näkyy. Tässä on ihan pelkkä lasikuitupinta. Eli siinä on tehty se perinteinen virhe joskus, että sinne on pistetty sikafleksi, sekin on kiristetty jo hullun tavalla, niin se sikafleksi on kokonaan pursunut pois sieltä välistä. Tai sitten on käynyt niin, että tästä on otettu joskus vanha korkki pois ja pistetty uusi tilalle kokonaan ilman sikafleksia, että on vaan puhdistettu siitä, mutta kyllä reunat vähän viittaa sille, että se on vaan vedetty vähän niin kuin liian kireeksi ja sinne alle ei jäänyt niin kuin yhtään sitä sikaa. Ei varmasti ollut vesitiivis tämä. No niin, nyt on mirkelikin, niin saa loputkin kilkkeet sieltä irti. Mihin täällä jäätiinkään? Joo niin, jäätiin siihen, että sä oot oikein mitään aikaiseksi. Nyt aletaan tykittää. Mut joo, sit on täältä sivusta nyt kaikki irti ja tuolla ne kysyt seuraavat. Sieltä on niinku alhaat päin porattu ruuvit, millä on sitten tuuloisin karmi ollut joskus kiinni. Tässä on semmoset nätit peltilevyt, mitkä kääntys pois tieltä, niin tässä on sit niinku hanskalokero. Kuten näkyy aika niinku ajatuksella tehty. Kato! Trekronori. Toi on herkullista. Ja nää reijät onkin sit ihan suoraan hyttiin. En tiedä, onko siinä ollut sit niinku puhallus tohon tuulilasille siellä. Nimittäin oli joku puhallin muistaakseni kiinni kanssa. Silloin kun tää haettiin. Täällä on kaiutin piuhaa. Tää muuten näyttää, olisikohan täällä joskus ennen ollut kaiutin ennen kuin sit tehtiin tommonen hanskalokero. Niinku tosi kauniista kaikki työjälki tää. Oi, täällä on työtä, että tästä saa fiksun. Mut joo, noiden repimiseen näköjään tarvitsisi tuolta sisältä repii toi kattoverhoilu pois. Kyllä se ne jossain kohtaa täytyy joka tapauksessa ottaa, mut
En ottanut vielä tässä vaiheessa sitä. Mä luulen, että sieltä löytyy niin paljon kaikkea muutakin, se on niin pölyssä, että sieltä tarvittiin simuroida ensin. Niin mä otan nyt laikkakoneen kanssa tosta vaan matalaksi. Ja täällä oli lisännyt pressun kiinnikkeen ja totta kai yksi näistä oli sitten kakkarautainen. Ja se on niin pyöreäksi mennyt tuo kantaa, että sitä ei sit irti saanut. Niin se täytyy kans ottaa Mirkelin kanssa pois. Ja sit tuolla näköjään tälläkin puolella tommonen lipputangon jalka. Mä koitan nyt vielä, mä teen siihen Mirkelin kanssa vähän isomman uran meisseli varten. Niin lähtisikö sillä? Lähtee. Ei tarvitse kipinöidä täällä niin paljon. No poikki se meni. Oi, kyllä se on kuumakin vielä. Se irtos. Sai oikein hakata. Siellä oli tiivistysainetta välissä, mutta todella pahasti näyttää siltä, että olisi käytetty silikoonia. Mitä ei ikinä missään nimessä saa käyttää veneessä. Se on jopa hengen vaarallista. Toi pahasti näyttää siltä, että se olisi tiivistetty tosiaan silikoonin kanssa eikä tuolla polyuretanin liimalla, mitä esimerkiksi tuo Sikaflexikin on. Ja nätisti oli tukittu, että tästä ei ole tullut vesi sisälle. Siinä löytyy vähän jotain vahtamoa ilman pohjalla. Voi mitä virityksiä. Ja tosiaan ei mitään kilkkeitä ikinä niin kuin veneen kanteen tai johonkin, jos jotain lavuaria pistää tonne veneen sisälleen, siinä voi käyttää perinteistä silikonia, mutta mielellään sielläkään. Mutta jos pistää jotain niin kuin kilkkeitä tänne veneen ulkopuolelle kiinni, niin ei ikinä silikonia sinne tiivistysaineeksi. Se siis toimii hyvin tiivistysaineena, mutta siinä on semmoinen ongelma, että sit kun otat kilkkeen pois, vaikka tosta nyt puukolla kaikki noin silikoniliimat pois ja jopa hiot sen alta ja peset jolla asetoinnilla, niin ei auta. Silikonista sitä jää sitä silikoonia itsessään tonne niin kuin lasikuidun huokosiin. Ja nykyään siihen liimaat esimerkiksi sitten perinteinen Sikaflexille 6 kilkkeen kiinni, niin se ei tartu yhtään. Se voi vähän näyttää, että se tarttuu, mutta ei se tartu ollenkaan. Siellä on silikoni pohjalla ja se lähtee ihan repimällä irti. Niin voitte kuvitella, kun joku on joskus pistänyt vaikka jonkun pohjaläpivieni veneeseen kiinni silikoonilla ja sieltä vaihdetaan sitten läpiveentä, pistetään uutta läpivientä kiinni ihan niin kuin oikeisen tyyli Sikaflexillä. Sitten lasketaan veneen vettä ja lähdetään Atlantille ja sieltä tippuu tommonen 10 mm läpiventi kokonaan pohjaan, niin sieltä tulee vähän vettä sit sisälle ja ei oo mukavaa. Sitten toinen puoli, mutta tää tosiaan vaatisi nyt sitä Mirkeliä. Noin, ei niitä kansikilkkejä nyt kauhean paljon olisi loppujen lopuksi ollut, mitä piti irrottaa. Ja niissä oli niin huono tiivistys kaikissa, että ne tuli jopa aika helpolla sieltä. Ja tää oli aika hieno tosta, kun Mirkeli just tohon, kun mä leikkasin pulttia poikki, niin taitaa olla niinku messinkinen osa, mikä olisi niinku kromattu kromiväriseksi. Se on paljon jonkun arvonenkin. Ei se nyt varmaan vitriinin pääse jassikkaan se varmaan menee, mutta varmaan joskus ainakin niinku nykypäivänä kallis osa tommonen. Ja sitten olisi vielä se kaikista kamailin edes, mikä koko videon ideakin vähän niinku oli. Ehkä videostakin vähän huomaa, miten sitä on koittanut vältellä, mutta kyllä se vaan sieltä vastaan tulee. Ei muuta kuin kamera pyörimään suu kiinni ja lähdetään hiomaan. Onneksi noi tämän päivän hionnot on kaikki nyt aika pikkukohteita, eikä tarvitse tosiaan saada kuin ihan topcoat-rikkiä vähän niinku kuituvaa näkyviä ympäriltä, niin voi mennä ton nauhanhiomakoneen kanssa. Se ei pölytä, kun siihen vaan teippaa tuo imurin kiinni. On se aikamoinen työmaa. Ja jos mä menin sanomaan, että tuo nauhanhiomakone ei pölytä yhtään, niin se oli vähän karrikoitu, se pölyttää vähän vaan. On se järkyttävää se on. Ja nyt tosiaan nyt on toinen puoli, toiselta puolelta kaikki reijät hiottuu, mutta tässä välissä on pakko ottaa tuommoinen välihionta. Välihionta kuin väliimurointi. Hionnan välissä välihionta. Väliimurointi, siellä on niin paljon pölyä joka paikasta, aina kun tuon koneen pistää käymään, niin se pöllähtää tuolta ilmaan. Ja ei noita reikiä oikein löydä sieltä pöly alta enää, niin väliimurointi tässä ja sit jatkuu. Ja muutenkin kaikki nuo reijät, mitkä on jo hiottu, niin se on hyvä ottaa se hionnan jälkeen aina semmonen väliimurointi, niin näkee, että onko sitä varmasti hionnut tarpeeksi, kun siihen tulee sitä pölyä aina pintaan, niin sitä hiontakohdetta edes näe siinä kohtaa, kun sitä hioni. Mutta jos mä nyt kerron hieman, että miten näitä kannattaa hiota, ja se tosiaan kannattaa vähän niin kuin miettiä ennen kuin alkaa hiomaan, että miten se reijän meinaa paikata, koska se vaikuttaa paljon, että miten se sitten kannattaa myös hiota. Se kannattaa miettiä ennen, eli mikä ne mahtaisi olla semmonen niinku hyvä nyrkkisääntö. No jos reikä on niinku pultin reikä, joku yli 8 millinen, niin sit mä melkein käyttäisin siihen niinku ainakin yhtä lasikuitulappua ja vaikka toisella puolella sit se kitti. Mutta jos on tämmöisiä pieniä ruuvireikiä, niin sit riittää pelkästään kitti. Jos on tämmöisessä paikassa, että siihen
ei kohdistu mitään niinku voimia. Noin reijät kun tosta kittaa oikein, niin ne varmasti pysyy siinä jahtaan kansiosassa. Jos otais edelleen tuolla veden alaisissa osissa, niin ehdottomasti aina lasikuturättiä eikä missään nimessä kittiä. Mutta kannesta pienet reijät voi kitata, mutta nekin täytyy tehdä oikein, jotta se kittaus siellä pysyy. Elikkä nämä, mä hion nyt ihan vaan tästä pinnasta näin, että sieltä tulee tuo lasikuitu näkyviin. Sen jälkeen mä otan sen, mikä kokoinen reikä toinen onkaan. Mä otan sitä niinku puoli milli isomman poranterän ja porantoreijän niinku kerran läpi. Ihan vaan sen takia, että jos siellä on jotain silikonijäämiä ja tommosia, ei siis silikonia ei saanut käyttää, vaan Sikaflex jäämiä alla, niin saa ne sieltä pois, että se kitti tarttuu. Ja sitten tosiaan sen porakoneen senkkiterän kanssa tekee pienen viisteen tohon, että siinä on enemmän tartuntapintaa vielä sille kitille. Ja samalla kun noin peittää umpeen, niin peittää myös tämän kuopo, mikä siihen on nyt sitten niinku hiotessa tullut. Sitten siinä on paljon tartuntapintaa sille reiän paikalle, ja sitten kun sen hion niinku saman pintaan tämän topcoatin kanssa täältä, niin siitä tulee äärimmäisen hyvä ja pitävä niinku pieneksi reijäksi kansiosissa. Eli pikkureijät paikataan sillä tyylillä. Mutta sitten kun on tämmönen vähän isompi reikä, nyt täytyy niin iso vene, että en mä ylöty itekään vaikka pitkä. Noin. No se on kamalan näköinen, tätäkin joutuu hieman vielä lisää. Mut sit kun on isompi reikä, mitä ei missään nimessä enää voi kitillä paikata, jokainen ymmärtää, että jos tähän pistää kittikakun, niin ensinnäkin se tippuu tosta läpi suoraan tuonne pilssiin, mutta joka tapauksessa vaikka se pistäisi taustalle jonkun, niin tää ei tule tässä pysymään. Tää on vielä tämmönen joustava reuna. Jos tohon pistää noin iso kittipala ja tuohon housu jollain joku vähänkin pistemäinen tai lenkkari osu tohon, että potkaisee tuohon reunaan, niin se hyppää sitä aivan varmasti irti. Eli tämmöisessä kohteessa tää täytyy hiota niinku viisteetyksi, eikä niin, että sitä on hiottu täältä enemmän kuin täältä. Vähän pidemmältä matkalta, jolloin siihen pystyy nyt lähteä sitten pistämään ensin pikkulapun, sitten vähän isomman lapun ja sitten vielä isompi lappu, jolloin saadaan hyvä tartuntapinta sen lasikuiturätille. Jos taisi ihan tasainen pinta tuolta alhaalta päin, ei tarvitsisi täältä tehdä oikeastaan mitään. No mä näytän tuolla on semmoisikin kohteen. Mutta koska tää on tosiaan tämmönen reunapaikka, että tonne niinku alapuolelle ei pääse mitenkään fiksusti laminoimaan, niin tää täytyy sen takia laminoida täältä niinku ulkopuolelta nyt umpeen. Ja tosiaan se niinku hionta viistäminen kannattaa myös miettiä tässä vaiheessa, että jos on varmaan tässä alussa jo semmoitti, ei nyt mulla loppu virta jo. Niin se kannattaa miettiä tässä alussa jo, että sen hio semmoitti niinku portaitusti, että täältä on hiottu enemmän kuin täältä, jotta siinä kohtaa, kun sitä lasikuiturättiä lähtee tänne laminoimaan, saa sinne mahdollisimman monta rättiä niin, että se tulee suoraan mahdollisimman tasareksi, mutta että siellä on mahdollisimman paljon sitä tartuntapintaa. Ei niin, että sen on hionnut pelkästään täältä, ja sitten kun sitä tasoittaa, niin siinä lasikuiturätissä on pelkästään tartuntapinta enää täällä, kun kaikki loput on hiottu pois. Eikä myös täältä täytyy hiota, mutta tuolta enemmän. Jokainen varmaan ymmärtää, mitä mä tarkoitan, mutta joo, mä näytän ja selitän sen vielä paremmin sillä videolla, kun näitä oikeasti paikkaillaan. Mutta tässä nyt kun tää on hiontavideo, niin mä kerron nyt, että miten ne kannattaa oikeasti hiota. Niin, ja sinne ei saa jäädä tommosia niinku repelöitä, mitä tässä näkyy. Se on vielä tommoista niinku rikkinäistä rakennetta, mihin ei lasikuiturätti ja kitti tartu, eikä tosta täytyy hiota vielä tuota reikää enemmän auki, että sieltä saa kaikki noin niinku irtonaiset osat ja hapsut pois. Sitten esimerkiksi nämä isommat reet, mitkä on täällä, niin tässähän olisi ihan järjetön homma, jos näitä lähtisi paikkailemaan täältä. Koska nämä on sen verran isoja reikiä, että tohon voi niin oikeasti kohdistua kokonainen ihmisen paino ihan keskellekin. Niin nämä täytyy paikata niin tosi leveltä alueelta, ehkä niin jopa tänne asti. Vähintään semmoinen niin 15 senttiä sille lasikuiturätille. Joten tässä kohtaa ei ole niin mitään järkeä lähteä hiomaan täältä ulkopuolelta kaikki näitä reikiä 15 sentin matkalta auki. Sitten siinä olisi ihan järjetön tasoittaminen ja että sen saa kauniksi täältä ulkopinnasta. Tää on taas tämmönen paikka, että tänne pääsee kohtuu mukavasti laminoimaan näitä umpeen tuolta sisäpuolelta, niin nämä kannattaa tehdä sieltä. Eli hio sieltä sisäpuolelta sinne viistetysti sen 15 sentin matkalta, laminoi sinne ne rätit ja sen jälkeen tulee täältä vaan kittaamaan ja tasoittamaan tämän reijän umpeen. Ihan vaan niinku, että ne ulkopuolelle tulee vaan niinku se kosmeettinen osuus, mutta se itse rakenne on tuolla alapuolella. Varsinkin tässä kohtaa, niin vielä kun tässä on karhennettu kansi, niin siitä tulisi ihan järjetön työ. No, mä tässä kohtaa nyt luultavasti en lähde tekemään noihin uutta karhennusta. Siihen voisi tehdä semmoisen tyyli, että tekisi tosta vähän niinku muotin ja painaisi sen tohon päälle, niin siihen saisi tuon vähän niinku saman kuvion, mutta tässä kohtaa varmaan helpointa, että tuohon semmoiset pyöristykset ja tekee tähän kohtaan sitten ihan vaan niinku sileen kannen, eikä lähde karhennusta sinne mallintamaan. Se on vähän turha työ mun mielestä tässä kohtaa. Eli sitten se reijan paikkaaminen, kittaus tai laminointityö, turpeen näyttää ihan pulsulta jo. Niin se itse reijan paikkaus ei ole missään nimessä se työläin osuus tossa, vaan se on nimenomaan se tasoitus, että sen saa nätin näköiseksi ulkopuolelta ja sitä niin kuin maalausta varten. Sen takia aina, jos se rakenteen pystyy fiksusti laminoimaan niin kuin alhaalta päin, niin aina kannattaa sieltä tehdä. Tai jostain paikasta, mihin se paikka jää vähän niin kuin piiloon.
Sen jälkeen se on helppo tehdä ihan vaan tasoittaa pieni reikä sieltä ulkopuolelta nätiksi, eikä niin joutu koko sen valtavan paikkakohdan tasoittaa tuolta ulkopuolelta. Jos sen tekee tuolta alapuolelta, esimerkiksi tässä tilanteessa ne kaikki tuonne ihan piiloon. Mä voin ihan vaan lammata ne sinne ja siellä alapuolella ei tarvitse tehdä mitään enää sen jälkeen. Ne saa jäädä vähän niin kuin rumasti sinne, kun on piilossa. Ja pelkästään yläpuolelta täytyy sitten vaan toi pikkuosuus tasoittaa netiksi. Mut nyt mä keitän itselleni tässä kahveta ennen kuin mä hion tuon toisen puolen. Ja sit lasketaan, että kuinka paljon reikiä oikein oli. Sieltä Brasilit tuli. On muuten nätti tammikuinen keli ulko. Ei sitä voi mihinkään oikein istukaan, kun ihan rosikutupölys eikä sitä vittis tuoda pressuja ulkopuolella tuolta. Mä koitin tosta nyt sormen kanssa vähän pyyhkäillä ja katsoa tänne ilmaan, niin no joo, toi nauhojaimikoneen kauheasti sitä pölyä tosiaan ilmaa, et imuri siitä suurimman osa imee. Kyllä sitä pölyä paljon tulee, mutta ei se nyt ainakaan tällä toteutuksella tänne puolella tullut. Tossa kun siellä lähtee jonkun tommosen Mirkelin kanssa oikein hiomaan tai isompaa, niin sit täytyy kyllä pistää no pienetkin reijät tuolta umpeen. Mulla on tosiaan sitä pikku, mitä se on, suojamuovi on valmiina, niin teippaa niillä vielä noin umpeen, niin sitten ei varmasti päästä tällä puolella tulemaan. Parasti, että jos sinne saisi jonkun oikein alipaineen, mutta millä semmoisen tekee? Ja noin. Sitten on kaikki reijät hiottu. Kyllä tuo määrä siis, toi on semmonen, että ei tuu tunnin homma olemaan, kun noit laminoja kittaa kuntoon. Lasketaan kuinka monta niitä on. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 4, 5, 146, 147. Joo, 147 reikää. Kuka tulee paikkaamaan? Tervetuloa. Joo, niin ja toi häkkyrä unohtus poistaa. Sitten tulee 4 reikää vielä, niin menisi yli 150. Joo, se oli sitten semmonen video. Saatiin potkaistua aika hyvin Smuggler-projekti taas eteenpäin ja tulisin ihan hyvin etenemäänkin. Totta kai siinä on nyt sit aikamoinen paikkaaminen, mutta sitä jatketaan sitten seuraavalla videolla. Otetaan siihen nyt samanlaista oppeja, että miten noita erilaisia reikiä kuuluu paikata. Mä kerron myös, että mitä jos se reikä olisi niinku vedenpinnan alapuolella, siinä kohta täytyy reikä paikata ja eri tavalla, niin kerron myös sen, että mitä se tulisi sitten tehdä, niin saa siitä vähän semmoista oppia myös. Jos ei heräisi jotain kysymyksiä tähän projektiin liittyen, niin heittäkää ihmeessä kommentti alle. Ja vaikka jos herännytkään mitään kysymyksiä, niin pistä silti kommenttia. Se auttaa mua paljon. Mä vastailen joko sinne kommenttiin tai sitten seuraavalla videolla. Muista pistä myös kanavatilaukseen, se on täysin ilmasta ja auttaa mua ihan järjettömän paljon. Kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään taas seuraavalla pätkällä. Morjes!